Ootteko te ikinä miettinyt, miksi kaikki tubettajat tervehtii jotenkin ihan ihmeellisesti niiden videoiden alussa? No mutta kuitenkin, mä lupasin vastata ihan mihin vaan kysymykseen, jonka te jätätte, kunhan se saa tarpeeksi tykkäyksiä. Pidemmittä puheitta, hypätään vaan suoraan vastaamaan teidän kysymysyksiin. Mä arvasin silloin jo, kun mä laitoin tämän postauksen, että tää tulee olemaan eka kysymys. Tässähän on vähän semmonen ongelma, että mä ainakin yritän olla reilu mies, ja jos mä lupaan jotain, niin mä koitan myös pitää siitä kiinni, joten mä en voi sanoa. Mutta Alisa on joko tullut hulluksi ja hullujen huoneella, tapettu ja haudattu, tai Alisa oli aina näyttelijä, joka vaan pyysi liikaa palkkaa ja sen takia erotettiin. Te saatte itse valita, mihin näistä te uskotte, mun puolestaan sille ei ole mitään merkitystä. Jammuset haluaa tietää, mihin mä pistin sen 8-vuotiaan lapsen, jota mä lainasin häneltä. Siellähän se odottelee Volvun takakontissa niiden muiden lasten ruumiiden kanssa jo 3. päivää, mutta kyllä se vielä takaisin kotiin saapuu. Pekkis haluaa tietää, milloin mä menen Niilon kanssa baariin. No, Niilo ei juo enää, enkä mäkään kyllä oikein jaksa, mutta jos Niilo kiinnostaa tulla ottaan 1v1 biljardissa, niin mä voin lähteä milloin vaan. En mä kyllä vittu tii. Cold Dry haluaa tietää, että milloin on hyvä aika laskea siemenet. Voi olla, että ei koskaan, voi olla, että joskus. Mistä minä tiedän? Giant Pliosaurus haluaa tietää, miksi nesteillä ei myydä leipää. Varmasti joillain nesteillä myydään leipää, mutta mun entisellä lähinesteellä ei ollut yksi aamu ruisleipää. Ja mun mielestä se on suuri vääryys, nimittäin se yksi asia, joka jokaisella normaalilla toimivalla osalla yhteiskunnassa pitäisi olla, on leipää. Ja sitä pitäisi myös saada jokaisesta kaupasta, että jokainen normaali toimiva ihminen pystyy ostamaan leipää. Ja kaikki, joilla ei ole leipää, tai jotka eivät pidä leivästä. Menkää töihin! Mä vähän huijaan tässä nyt, ja mä jätän vastaamatta kysymyksiin, jotka on kysytty jo. Ehkä vähän eri sanoilla, mutta kuitenkin. Ja sitten lisäksi, toi YouTube lajittelee noi kommentit jotenkin ihan ihmeellisesti, niin mä en edes välttämättä vastannut niihin, jotka sai eniten tykkäyksiä. Että harmittaishan muakin. Imppu haluaa tietää, että tykkäänkö mä enemmän mummoista vai pikkulapsista. Jos nyt mietitään, niin pikkulapset voi olla äärimmäisen ärsyttäviä, mutta niin voi olla mummotkin. Mutta lapset on vaan tietämättömyyttään ärsyttäviä, ja niitä voi kouluttaa ja opastaa oikeaan suuntaan, kun taas keskiverto mummoa ei kiinnosta. En mä kyllä oikein edes tiedä ketään mummoa, niin ehkä mä vaan vastaan, että pikkulapset on parempia kuin mummot. Kurt Fischer haluaa tietää, että miksi hänen sänkynsä alla on homeista kirjolohikiusausta. Vastaus tähän on yksinkertainen. Sä olet joskus laittanut sen lautasen sinne sängyn alle ja vaan unohtanut koko homman. Mutta kyllä sen ymmärtää. Kaikki kiusausruuat on ihan hirveän makuisia. Ehkä se kinkku olisi vähemmän pahaa, jos sitä ei olisi kiusattu niin paljon. Arv haluaa tietää, että kumpi saa enemmän naista. Niilo vai Anttu Boy? Mä itse veikkaisin, että Anttu Boy. Anttuhan oli mun tupareilla tossa toissapäivänä ja oli sinnekin tuomassa jotain omia muijiaan mukaan. Joten Anttu varmaan. Kaljamaha haluaa tietää, että milloin Kaljamaha saa pääadminit. Ei, Petteri tiedustelee, että koska Volvolla tulee linttavideota. No olishan se nyt aika noloa kuvailla jollain etuvedolla linttailuvideoa. Että palataan asiaan sitten, kun mulla on jotain, mikä vetää oikealla pyörillä ja mä osaan linttailla. Emil pelaaja kysyy, että miksi mä muutin Tampereelle. Mä tossa tosiaan kelasin, että mitä mies tarvitsee asuinpaikaltaan ja keittelin listan. Ja oikeastaan mä halusin vaan lähellä olevia 24H-kauppoja. Ja mä halusin muuttaa pois Valkeakoskelta, mutta en liian kauas, koska siellä on vieläkin mun kavereita. Että Tampere oli silleen aika looginen päätös, että tää on tässä vieressä, mutta parempi. Matti miettii, että montako puuta on metsä? Tähän on silleen vähän vammainen kysymys, että ei ole mitään virallista määritelmää metsälle. Mutta me voitais tehdä silleen, että tehdään vaikka jollain tietokoneella kuva, ja sitten me tehdään siitä monta versiota, ja sitten aina uudessa versiossa me lisätään yksi puu siihen. Sitten me kysytään tosi monelta ihmiseltä, että missä näistä kuvista tää muuttuu metsäksi, ja sitten me saataisiin semmonen keskiverto, että montako puuta pitää olla tietyllä alueella, että ihmiset hahmottaa sen metsäksi. Mut en mä tiedä, mä sanoisin, että ainakin 3. Osama Bin Laden haluaa tietää, että miksi Lempäälässä on kullin muotoinen joki. No osa saattaa tän muistaa mun vanhoista videoista, mutta itse asiassa Niilo22 jysähti juuri tällä kohtaa. Ja hänen massiivisesta elimestään jäi jälki Lempäälän trooppiseen ilmaperään. Tekki kysyy, että montako tykkäystä on tarpeeksi. Mä en tiedä.
YouTube lajittelee noi kommentit jotenkin ihan ihmeellisesti, et ei kai niillä tykkäyksillä ollut juuri mitään merkitystä. Mutta joo, multa alkaa loppua gameplay kesken, joten tää video on melkein pakostikin tässä. Kiitos kaikille kommenteista, ja muistakaa tilata se kanava, jos sä haluat, että mä aina välillä ilmestyn viihdyttämään sun elämää pariksi minuutiksi. Me ollaan muuten avattu uudelleen katsojien Minecraft-serveri, jota mä aina pelailen sitten live-striimeissä. Ja tällä kertaa sinne on ilmainen pääsy, eli sun ei tarvitse olla sponsori tai mitään. IP löytyy deskistä, tapaamme siellä. Hei hei!